Larstar. Miksi kuuntelit välejä rapsoja, vaikka ei ois kannata kuunnella rapsoja? Joskus kuuntelit salaa rapsoja, ei ois kannata kuunnella rapsoja. Salaa kuunnellaan niin ennen heriä. Jotkut sano ohjaaja. Itse hillitä on vähän vaikea, joskus on vähän vaikeaa rajoita kaikkien syötä hehehe. Tai Burger King tykkää syödä ja roskaa ruokaa. Itse hillitä on välillä vaikea, välillä riippuu sitä sieltä pois. Se on ihan välillä vaikea. Mulla on sairaus epilepsia. Välillä kysytään, mitä nukui tai mitä kuuluu tai niin edelleen. Se on normi, rutiini ja niin edelleen. Laurista, sun täytyy vielä vähän roskia tai siirto omaa huoneen tai niin edelleen. Tai kerro kaupassa tai